Huomenta. On maanantai aamu ja kello on vaille 6. Vai ei tarvi, tai joku ihmetteli joskus, että mitä järkeä olla sivuovi, kun tuota ikinä ei sitä käytetä. No kyllä nyt käytettiin, kun tuo rohjottaa tuo vaunu tuossa, niin minä vaihdan nyt jo kesärenkaat emänä autoon. Ihan siksi, että meillä on nyt 30 000 ajettu näillä Goodyearin kitkoilla, niin jäisi ensi talveksi niin silleen parempi pito vielä, parempi rengas. Että kyllähän näillä olisi voinut kesän pyyhkistä niin tiellä nurkka-ajossa ihan täyvelleen. Se männöö vähän sitten se, mihin ne on tarkoitettu, niin vähän hukkaa. Että ilmeisesti tässä käy niin, että sitten ensi talvi ajetaan ja sitten seuraava kesä, niin sen just piässä. Nyt on toista kesää alla nuo kesärenkaat. Niin, no voi olla, että ei piästä kyllä loppuun niitä. Että niin kuin reiluun 20 000 ihan piloille ne kesärenkaat, kun ne on niin matala profiiliset, kun ne on 21. 3-5 sarjoa, kun nämä on 19, 4-5 sarjoa. Hyvä, niillä on ajoa. Kyllä minä itse asiassa silloin, kun ne ennen oli viimeksi alla, niin ne oli ihan paskat, mutta kun ei ollut alusta kunnossa, vaan nyt kun se on kunnossa, niin takkoon nimenomaan, niin on se kyllä hyvä, se oli kyllä näilläkin ajoa, ei siinä mitään, mutta mutta se kulutus vaan, niin se on samaa luokkoa niillä mitään. Eilen tietysti oli kylmä ja vähän vettäkin satoa aika paljonkin välillä, mutta samaa luokkaa kuin talvella niin kuin näillä. Että 170 wattituntia kilometrille on nyt kesäkelissä ollut kulutus noilla keskimäärin noilla kitkoilla, mitä on ajettu tässä. Ja ei pidä se alle 200 nyt. Ei. Tässä kylällä käyntiajossa ja tämmöisessä niin tahtoo vain 250 wattia olla se wattituntia kilometrille. Ärsyttävä juttu. Ja kyllä minun mielestä niin kuin nuo rengasvalmistajat, niin ei ne ymmärrä kyllä mistään mitään. Että tulisivat tänne, missä on muutakin kuin sitä just eilen vejettyä asfalttia, niin niitä renkaita suunnittelemaan, niin muuttuisi koko homma ihan toisenlaiseksi. Mutta tietysti myöhän olla ihan marginaalinen käyttäjäkunta täällä syrjässä, että oikeasti se tuo pointti on just siinä tien karkeudessa, että kyllä se matalaprofiilinen, kova, sileähkö, siis semmonen rengas, kun ne nyt nykyään kesärenkaat on, niin kyllä se rulloo, jos on tiet hyviä, että en minä epäilekään sitä. Mikään saatana tänne alle jää, ei kun se on tuo lukko. Tää nyt pitää. Noin. Tuo pitää laittaa tuohon, niin ei mahu mitään tippumaan tuonne taakse. No. Se on juhannusviikko. Se on kyllä hieno juttu ja näyttää siltä, että tuo juhannuksen keli on mahtava hyvä. Että onhan tuo jo syytä ollakin. Kyllä oli nyt tuo viikonloppu, niin oli kyllä kurja. Kelin puolesta kurja. Ja hurjaa. Siinäkin on te. Pestä pitää nuo renkaat ja vanteet. Siksi ne on täällä sisällä. Tietysti. Huvit, kaksiseiska avva. Tämä avva on ollut sorvin luona monta vuotta. Ja tätä tarvitsee tuon kärkipylykän lukihtemiseen silloin, kun pitää olla varma siitä, että se oikeasti pysyy, niin tällä niin kuin myös avitetaan sitä lukihtemistä. Ja nyt se on ollut niin kuin viikkoja, ellei kuukausia niin kuin häveyksissä, että ei ole löytynyt. Ja minua on harmittanut, kun se on niin hyvän mallinen avain ollut tuossa. Ja eilen se löytyi. Ei ollut Ettälä nimittäin, kyllä naaratti. Ei, niin eilen se oli jo, sunnuntain. Jotain muuta etiin.
Kun se on yleensä ollut tuota... Siis se oli tässä. Uusi paikka. Mut kun se on yleensä ollut vaan tässä näin, joten niin. Tai sitten se on ollut vielä tässä näin, kun tässä se kuuluu olla näin. Nyt minä jätän sen tuohon. Niin minä nyt muistan, kun minä kerran ajattelin, että tuossahan tuo roikkuu kivasti, kun minä siivosin tuon pakin piällyksen tuosta, ettei ollut tuommoinen romukasa, kun se nyt on. Ei sitä jumalauta, kun on tottunut johon, niin ei sitä sitten löyvä eikä osaa. Uusia temppuja. Kyllä minua huvitti. Nyt pitää ruveta tuota rälläkällä putsoamaan noita telikoteiloja. Muolit poikke. Se vasta on niin pöllä. Meinas mennä hermo kyllä jo ihan äsken tämän nostamisessa. Ei voisi olla vaikeampi ennen ja vaarallisempi tuommoinen, kun tuo napa on niin painava tuohon putkipalakkiin nähden. Sitten se pyörii ja muljuaa. Niin... Varmasti puoli tuntia yritin nostaa sitä tuohon. Oli sammoa vikkoa tämänkin kanssa, mutta ei nyt ehkä ihan kuitenkaan niin kauan mennä. Eikä mennytkään, mutta siellä pitäisi mitata nyt tuota. Ai, se on noin kaakas. Eihän tuo ole mitenkään mahdollista. Eiku, onhan se. Tuolla jossain. Ei noin paljon. 25 senttiä tuosta navasta. On joku piirtänyt semmosen ratkaisun siihen. Niin se vaan koronastakin selvitti, kun heretti öyhöttämästä sitä. Tarpeeksi moni piti sen, niin se on sitten that's it. No nyt se on siinä suorassa. Ei ole näin päin suorassa vielä, mutta sehän siinä elää, kun sitä sitten nosturilla voi vähän kikotella siinä. Kyllä. Mutta on tämä aika naurettava juttu oikeesti tämä tämmönen telihomma, että niinku joku kommentoikin sinne, että raata raatoa vai sitten on noin isossa kärrissä, niin sanokepa muut. Että moni kakku päältä kaunis, siitä kai tässä on kyse. Eikä oo ensimmäinen mua talloven tuote, kun on vähän niinku... kyseenalainen tuota ratkaisu. Monta kertaa tämmöset surkeet systeemit piilotetaan niinku tässäkin tapauksessa, niin tuolla on kommeita isoja renkaita on niihin taakse. Ja sekin, että kun ne on oikein vierekkään toisissaan näin, niin
näin lähekkäin, niin näet, että no onpa hyvä, että tuo se kääntyy näpäkästi, kun on noin renkaat lähellä toisiaan. Mutta herra jumala, kun ne renkaat on niinku 1,50 m, niin kuin tässäkin on tuo akseliväli 1,67 m. Se on hirmuinen. Vaikka se näyttää, kun pyörät niin lähellä toisiaan, että onpa, ei se pahasti ota vastaan. Ai niin, tieltäpäähän tätä näkyykin paremmin. Pikkusen se roikkuu. Ei kyllä paljon. No en tuossa nyt kävi niin, että tämä reijällä varustettu piti olla keskireijällä varustettu olla alaspäin, mutta tämä onkin yläpuoli. No nyt se tuli sitten tälle puolelle, kun toisen kerkesi jo hitsata, mutta ei se mitään. Nyt minä holkitan tämän sillä lailla, että hitso on tuon, tuossa on nyt rasvareikä ja hitso on sen tuohon nuun ja täällä pystyy hitsoamaan sitten se läpi tuosta. Siis pannoo pitkän nipaan siihen, että ei mitään läpi sojottavaa putkiholokkia, että ei se ole saatana vettä siinä desitolokulla. Niin, elikkä tämä ensin. Näin, kesken. Silmällä kuin helmellä. Tää ottaa tästä pois tämä, jos jaksas nosto. Ei saatana, ja sormet jää väliin. Tuossa. Ei ollut hyvä nyt. Tuolla lailla pitää olla. Noin. Perkele, kun et. Joo. Tuo pitäisi hitsata kyllä nyt oikeastaan tuohon heppiin, että tarkistellaanpas vähän juttuja siitä, että onko arrakset kohdalla. Neljäkymmentäkuusi ja puoli. Kyllä se. Miten se. Joo. Tuo on vähän lämmin tuolta, niin. No ei se. Ei kun tuo kulma. Tuo saattaa jäähtyä sävellä vetteestä. On se aika lähellä kyllä. Mutta nyt minä tien taikatempun, kun tuossa on välystä tähän kuitenkin jonkun verran, että siinä on sitä kamperia miinuksella sitten niin sanotusti, niin tästä tämmösen pikku nytkäytyks. Näin. Pyörät menis niinku nuin.
Noin. Olkoon siinä se. Ei varmaan edes riitä tuo, mutta... Heppoon tuolta kiinni. Noin. Heppoon tuolta kiinni. Noin. Toki tämä ei ole vielä kiinni. Pitää hetsata se. Ja nyt se suatto muuttua myös nui. Niin se pitää tarkistaa tälle linjarijutskaan. Seiska. Juu, 4.9. Se on pikkusen noin. Mitenkäs sitä nyt vejätetään sitten? Tuosta. Tuo ei saisi luistua tässä. Hieno sieltä. Noin. Näki kun heilahti. Nuo reijät tosiaan ylimääräiset, että en osana. Olisi pitänyt käydä mittailemassa, mutta se luulo oli, että tuo riittää tuo. Ne on ihan turhat toisin sanoen. En tiedä, keksinkö minä niille vielä jotain, että niistä olisi jotain hyötyä. Harmittaa. Noissa kylkipaloissa ne osuu niinku just. Kyllähän sinne sissään, kun jotain kehtois vätystellä, niin tuota tukia vähän se, niin ei olisi huono asia kyllä yhtään. Ei tuo liian lujan näköinen ole vieläkään. Mutta pitää muistaa, että tämä on paksumpaa, mitä tuo putkipalakki. Ja sitten se myös laajenoo joka suuntaan 10 milliä, niin se on tavallaan isompaa palakkia. Että kyllä sen pitää kestää. Ja tämä ratkaiseva juttu on tässäkin tämä. Se ei ole niin paljon poikki tämä palakki kuin tuo alkuperäinen on ollut. Ja tämä on muuten vähän paksumpi seinämäinen kylläkin. Että vaikka hurjalta näyttää, niin se on vaan nyt uskottava siihen. Joo. Katso mitä tuosta vain. Nuo rälläköjä ja vähän mietin tota, kun mulla on nyt 1,2 umpilankkoa. Minä en muistaakseni tuolla koneella oo hitsannut ikinä 1,2 umpilankkoa. Jollain muulla kokkeli joskus ja siitä ei tullut kyllä oikein yhtään mitään, mutta nyt tekisi meillä koetella, kun niin kuin tässäkin nyt on aikamoinen kolo, mikä tekisi meillä saa ihan kunnolla umpeen. Tuolla ei tuolla ruttililangalla kuumalla kaarella, niin ei sillä pysty niinku paksulti tekemään. Siihen saisi varmaan kolmesti vettä tuo, ennen kuin se olisi täynnä tuo. Mutta umpilangalla saattaisi onnistua. Mutta voi olla, että ei onnistu. Myös. Niin on. Nyt on, kyllä minä tuota jo hitsasin aika paljon tuolla, ehkä suurimman osan tuolla täätelangalla, mutta minä nyt panin sen umpilangan kuitenkin niin. En ole yrittänyt mittat vielä, että kymppimetri on tuossa, 11 metriä on tulossa lankoa. Katsotaan mitä se on. Hei, riitä lanka alakuunko. Jännitettä oli aika paljon, mutta pannapas ensin jännitettä pois. Nyt olisi tuommoiset perinteiset rutiililankasijajat. Joo, kuumalla kaarella ei ole niillä sijajilla vielä. Se vaatii vähän enemmän löylyä. Ei tuota nyt niin paljon. Pannaanpa sitten 12 metriä ja
seiskalle tuo jännite. Mitä sitten? No niin. Nyt on kuumalla kaarella, mutta palo on niin korkealla, että jännitettä vähän pois. Ettei niin ilmassa. Nyt on siinä rätinän rajamailla. Kyllä se näkyy lämpivän tuokin. Katkeellapa tuohon. Siinä saattaa olla, että pitäisi pohjapalako olla enistä. Rällekkä pois edestä. Tullako mitta vai eikö tuu mitta? Joo, läpi mennä. Juu. Reikä tullu. Ei onnistu. Ei onnistu kuumalla kaarilla hitsata tuommoista. Entäs sitten? Otetaan lankkooppu, ei kun jännitettä reilusti ja pannaan niinku lyhyt. Lyhyt kaarelles. Ei se onnistu sittenkään. No voi Kristuksen perse. Ei sitten mitenkään. No entäs ihan tuolle? Vittu, mennään kyllä vittuiksi. Ei tuota nyt tuota jälkeen niinkään hirveesti kuitenkaan tule sitten. Joo, ei tuu kerralla tämä homma, mutta nyt sen sapu. Tää tein tuon. Onpa yllätys. Pettymys. Ihan kivasti hitsoo, ei siinä mitään. Oho. No jos tuolleen vettää tuo pohja ja sitten kokeilee tuohon pielen raapasta. Tulisiko siitä sitten parempi? Joo, se oli lyhyt kokeilu. Riittää just nyt tähän mennessä tämä 5 minuutin testi. Vaatteethan tuossa perkele pallo. Helvetti. Muistan taas hyvin nyt, että miksi minä hitson jollain muulla. Kyllä se varmaan vielä johonkin käy. Ei riitä paksuus tuossa niinku laalattu kunnolla. Kun mä niin vielä yritin niinku kuumalla kaarella saa ja sainkin jekkasemmaa, mutta että mitä minä olin sanomassa? Niin pintasaama, että kun pohja oli tehty, niin sitten niin mennä vielä läpi siitä pohjapalosta. Tämä on niinku pilalla. Ja minä tuolla toista puolta jo mitä täytelangalla hitsasin niin se kesti oikeastaan ihan kerralla kurruuttua pohjasta asti, että siinä ja siinä, että ei tarviiko kahdesti edes hitsatakaan. Vaikka tuossa alussa jo sanoin, että saa hitsata 3 stikkiä, mutta ei näköjään pie paikkansa. Se minun luulo. On kyllä jännä juttu. Mut paljon vähemmällä savulla selviisi noilla umpilangoilla ja metallitäytelangalla myös. Mut se vaan pallaa niin pehmeästi tämä, että ei perkele sille oo.
siinä se on. Mitenkä tämä oli äsken? 7 ja 6,5 ja 14. Yllättävän lähellä on noin sijaintoarvot toisiaan. Ne oli ihan eri fiiliksillä. Tämä kannattaa tämä kaasuholokki, niin kuin joskus sanonutkin, niin pitää puhtona. Ja sitten jos siellä tullaan vahingossa, niin kuin, tai vahingossa, mutta puoliksi tahallaan, niin hakattua niin kuin jotta. Että tuo niittautuu tuo pian, niin se on erittäin huono juttu. Pittäpi vaikka vingulla ajoissa niin kuin hitsausmaski tuolla. Vaikka vingulla ajoin, niin kun se jäystyt pois. Minä olen joskus jopa sorvannut sen. Että tullaan sitä hyvää sitten. Hokkelenpa nyt tuon paskan pielle hitsata, minkälainen kuori siihen sua aika. Mut sitä ei pysy mihinkään, että se on kahdesti hitsattava. Niin on. Tää panottuu imuri päälle. Vanha konsti parempi kuin pussillinen, vielä vanhempi. Joo. Tuli älyn välläistä. Tuolla hain alkuperin semmosia tukia tässä, niin ihan idiotin hommo. Semmosia laittoi, niin minä taivutan tämän tästä, niin tästä tulee tämmönen. Tämmönen näin. Ja tähän väliin sitten tämmönen. Ja kaiken lisäksi, kun minä vähän toisenlaista ensin ajattelin, niin nämä on tässä tiellä, niin ei oikein mahtuskaan, mutta tämmönen just mahtuu, että se alkaa tieltä. Tulloo parempi. Tätä voi taivuttua, kun tässä on niin ohut tuo kannas, niin kyllä se männö. Loiva kaare tullon. Täällä on 9 senttiä tuo. Ei oo vielä. Tää tarkistuu kuitenkin tossa. Mä en sitä tiedä, jos se jo riittää. Ai, miten väliä horo tuli tästä. Kyllä viärin mitoitin tuo rei. Tai no ei välttämättä. Jos pokko on niin paljon, mut sitten eikään nämä. Taitaa pitää katkaista nuo. Se lyhennöisty tuo. Mittasin silleen. Metrin mitalla sitä niinku silleen manuaalisesti, mutta ei onnistunut se. Ei ole koulutettu tarpeeksi, niin ei sitä perkele osso mitään. Mikä on, kun ei taidot riitä? Mikä on, kun ei onnistu? Onko niin, ettei niitä voi sieltä, mihin koskaan ei kylvetty?
Siihen. Käypkös tuo tuonne ennen? Ei varmaankaan. Tai nousko se liian ylös? No voi hyvää ihme, kun siinä ei oo kahvo. Ei tämä ihan käy, mutta no toista pitäisi puottaa. Sitten kävisi. Irtys. Noin. Sen kun rätkii siihen kiinni, niin kestää kianelle risteyksissä vähän paremmin. Terveisiä Liekosta. Postilijooni kävi äsken ja tuli takitse. Jätkäs samaan malliin vielä. Mitä se on? Saa julkaista, jos haluat. No niin, en tiedä tässä just ehkä. Mitä se on? Kooppele tämä harrastettu. Askona tuli talo. Tuli kerrottuja tällaisia mukeja. Ai! Joo! Koppeli mukia. Kiitos Ahti, kiitos. Tämä on hieno. Tästähän voit vaikka Koskin laskua juhannuksen. Happy? Are you happy now? Yes. Nyt on jo tiistai. On niin sekava päivä ollut, että on pitänyt olla vaikka missä ja vaikka mitä tehdä. Ja ei, että kyllä. No eilen minä tämän hitsasin loppuun. Yllättävän iso toinen oli hitsattava kuitenkin, mutta tässä se vaan tuntui. Mutta kellosta kun kahtoi, niin ei siinä nyt hirmukavasti kuitenkaan mennyt. Musta ehkä asennevammaista ajattelin, että tämmönen pitäisi mennä hetkessä, mutta se aikansa ottaa. Ai niin, tuohon oli tarkoitus hirveästi laittaa ensin rasvaa. Niin olikin. Mutta aamulla vähän hioskeli ja peseskeli ja nyt tässä muolasi. Nyt on kello 11:30. Märkä muali on, mutta minä tuikkoon sen paikalle ja hitson tuon lersin siihen piähän sitten. No, nyt se on siinä tie. Tämä on semmonen alkuvoitelu sitten tälleen. Eihän tämmöstä saisi rasvarässillä pumpata vaikka kuinka paljon ja vaikka kuinka usein ennen kuin se leviää joka paikkaan se rasva. Niin. Joo, ja kyllä, pensselikin olisi hyvä tässä, kyllä. Tämä jo viimeinen voitelu, vaan ensimmäinen voitelu, perkele, tälle osalle. Noin. Kyllähän se aikamoinen kuljaas on tämä tämmönen keinusysti. Joo, nyt se sinne varovasti. Joo.
Sitten kun se on tuo toinen pää niin paljon painavempi, että se nyt haluaa taas mennä ihan vaikka miten. Tietysti eihän se mää... No eipä se mää tuo enää. Saisiko se nyt työnnettyä tuosta? Että yhdellä riimulla yritte kikotella, nostatella. Joo, tuli piäskys. Ei ollut ovi aki monta minuuttia. Ei saatana sitä jaksa työntää. Puuttuis paljon. Perkele. Nyt on loppu suoralla, kun tuon laittaa tuohon. Ja tuonne jo hitsasin tuon kiekuran tuohon. Ja itse asiassa tuolla liimaas puristimella puristin tästä ja sitten vähän heiluttelin, niin sain pohjaa hyvin. Ja panin vielä rasvoa rässillä äsken, niin lissee. Teikä tämä tämmönen on, että ei. Pyörit tuo sormivoimi ruostessa. Muali on märkeä ja muolia panin jo lissee, kun tuota sain tuo hitsattua tuo. Kiinni tuon navan tai telin. Pitää nyt varovasti tässä oli hilluva, että ei tippuisi hirveästi paskoutua. Vaikka ei se varmaan hirveästi haittu, jos joku kökkäre on maalin päällä. Just, ja se ei lähde siihen kierteelleen. Kivaa. Se lähtee. Sitten olisi kyllä kiva, jos lähtisi se toinenkin. Lähti. Tämä on Piltemän räikkä, tämmönen varreton räikkä. Tämä on ollut kyllä kätevä. Ja portaaton räikkä. Suunnanvaihto on tietysti näin. No nyt on sekki siinä. Tuliko se nyt tämä kunnollakin? Tuli. Pyörä paikoilleen. No voi voi. Siinäpä se on. Ei ole pyörät pystyssä ihan tällä puolella, mutta on ne pystymässä kuin toisella puolella. Mutta vielä enemmän olisi sana olla tuota ennakkoa. Mutta ei sillä ole mitään väliä. Ihmeen kulunut on tuo toisen puolen eturengas. Varmaan jarru on ollut joskus vähän pian. Joo. Sen verran tuo telikoteilu, kun 10 milliä paksuuntui, niin on tosi lähellä tätä takimmaista rengasta. Sentin piässä. Tuosta etureunasta. Tuo etumaisessa pyörässä, kun on jarrurumpu välissä, niin se... Siellä on rakkoa reilummasti, mutta jos se ruppee tuohon hankoomaan, niin siihen voi laipan polttoa sitten väliin. Ei ole pelko iso siitä. En tiedä, nyt pitää tarvitaan soittamaan asiakkaalle, että mitä myö tehdään tuolle toiselle puolelle. Ja en minä ole sitä vielä tutkinut, että onko siellä mitään reppiimiä tai mitään semmoisia. Pitääkö sä minun vielä se minun patentti tähän rakentoon sitten? Juu, minä soitin asiakkaalle ja sain siunauksen ja tehtiin sellainen kompromissiratkaisu, että nyt tuo oikea puolihan kestää. Se on vahvempi kuin ennen, hiukan vahvempi ja vasen on aika surkeassa kunnossa, niin sinne tehdään se meikäläisen patentti. Siitä tullaan eri pari, mutta
Se on tämmöinen, että nyt kun on tuo telikoteilo tuossa, renkaat on tiellä. Ja tuolla on tuo ainesputki, mikä on tuolla alla noinikkaasti, niin tiellä on tilloa sattumalta melkein keskellä. Niin tänne tullaa puolikkaana asennettava tuommoinen holokki, sitä sammoa putki, kun mitä laitan tänne toiselle puolelle. Ja polttoleikkeet tullaan siihen sopivasti kiinnikkeeksi. Ja tämä rengashan on tiellä oikeasti näin iso. Näin. Niin tähän jämäkästä neliöputkesta tullaan niinku nimenomaan alle. Eli pieltä päin katsottuna, niin se on sitten niinku tämmönen. Tämä on niinku tuo. No tämä nyt on oikeasti tois pitempi, että se tullaan tiellä tänne näin alle, tuo putki. Sitten saapi tuohon vielä tuen niinku laitettua oikein mukavasti noin. Niin sen saa paljon tukevammin kiinni kuin että se olisi tuossa kyleessä. Ja tällä nyt saadaan pyörä pystyy, että vaikka tämä olisi kuinka helvetin väliä tämä reikä tiellä näin, niin se kuitenkin keskeltä on melko kääpäinen, niin sillä ei ole mitään merkitystä niillä välyksillä, koska nyt se, sitä nostetaan sopivasti ja sitten hitsataan kassaan tämä systeemi, niin se jääp. Että ennen kuin on tukiväli ollut niin kuin tämä, ja kulumisen takia se koko ajan pienennöi ja pienennöi, kun reunat kulluu, niin nyt se tukiväli on sitten tämä. Niin se on niinku 3 kertaa parempi kuin se on ollut koskaan ennen. Edellyttää tietysti, että nämä liitokset pysyy tiellä. Tuo kyllä kestää. Velsan kärrissä ennen aikaa oli tällä niinku tälleen lähti tästä kyleestä se tuki tälleen näin. Mutta se oli hyvin ohut seinästä putkeen. Ja minä oletan, että sen tarkoitus oli vaan se kiääntymisen rasitus, että se ottaa sitä vastaan. Et sehän ei ottanut niinku tätä painoa vastaan, mutta siinä taas oli niitä laakeria vähän eri tavalla siinä. Siinä oli niinku laaker tässä kohtaa niinku yleensä, mutta siellä pyörii välissä oli toinen. Se oli tavallaan niihin varassa. Mutta kuitenkin Starkin kärrissä on tämmöinen jo uutena nykyään, että ne on ymmärtänyt sen, että kun niin kuin puhuin tuosta, että on karannut käsistä tuo homma, kun niin kuin sen kerran, että pyörät on lähellä toisia, että joo, onpa hyvä, mutta kun ne pyörät on niin isot, että ennen aikaan viljakärrissä tai maatilaa yleisperävaunussa oli varmaan akselväli 1,20 m, hyvä, että sitäkään, niin nyt se on lähellä 2 metriä. Ja sitten painot on vaan noussut. Ja sitten vielä kaiken lisäksi, kun on mitä leveämpi on tuo rengas, niin sitä etemmän jää tuo telin laakereilta. Sekin on niinku vaikuttaa huonontavasti ja siitä huolimatta kuormat vaan kasvaa. Niin. Minä olen sanonut, kun joku on lietevaunua ollut ostamassa, että ihan sama minkä vaunu ostat semmoisen, missä on niinku jouset ja läpi akselit. Niin mitään ongelmia ei ole. Ja niissä on yleensä ohjaava taka-akseli, että se ei sitten niinku kiääntyisi sekään rasitu. Että se on tässä, kun yli 10 kuution, 12 kuution männöön nuo vaanut, niin sitten se rupeaa tuot akselisto olemaan äärirajoilla. Joo. Tätä hölömöilyä voi jatkoa sitten varmaan 3. videon sitten. Mennään juhannuksen jälkeen. Tässä on nyt muuta hommaa tässä välissä. Heippa.